No niin. Kuka söi puun? Kuka söi? Alma tuo antaa puulle kyytiä, hä? Tule hyön löymään puuta äkkiä. Ota kiinni, ota. Mitä se? Ei se oo puu. Sillä on pääpuuta, ei se muuta oo, hä? No niin, Alma ei ota tosta kiinni. Ota se puu kiinni, hä? Alma, ota puu kiinni, hy? Katohan nyt, ettei jalkalohinna oo tänne naruun. No niin, näköjä Alma. Ei enää. Alma, lopeta. No, Lopeta. Alma iisisti, no, nättisti. Hei. Jalat tonne. Alma. Alma asettuu nyt. Alma, hei, lopeta. Noniin. Niin. Oisit puuta ottanut sinänne, kun me kaavoin tänne puun tuohon vittu hirveen taistelupuu ois. Otahan vähän siitä. Vähän sitä puuta. No hy. Tiedäkin päästäkö se on irti se puu. Kato. Ota, hyvä. Almakki ot. No niin. Hato mycket vetare. Helmetsähän. Vasta karvaa vetää molemmat saatana. Kiinni sitä siitä. Nyt lähtee, niin. Oi. Nyt lähti kyllä puu. No niin. Aika paha tippua, kun tökön kosken vieressä voi jos sitä katsoo, että kohta tökkäs se tuohon, niin se on 3 sottea ja sit siitä ettei edespäin. Miltä se maistuu puu? Onko hyvä? Ota näkökulma tosi. En minä nyt sitä puusta teistä oo pienessä idiotti. No. Mihin se sieltä? Vietsi kotti se Jamina? Eikö tää vittu harvesteri oksan kattomiseen rupes? Ette sä nyt yhdessä oksassa tappele helmi. Mikä ilme koko ajan kahtoo tähän. Hyvä. Kohta katkee puu. Hyvä. Oota hei, ottele jaksin. Taakse mä oon saatana, sit haluat tästä risuusta vittu kun... Ei kun me yritin kuvata tuonne YouTubeen pätkään. Siitä Alma ota oksa irti. Hyvä näkö. Se on irti. Seuraava. Siinä on sulla oma oksa. Siinä. Hyi. Kunhan puresta hihmas irti, niin kaikki hyvin. Aha, se lähti noin helposti. Hyvä, no niin, nyt lähti. Hyvä. Eikö se vituttaa, kun tuo Alma tulee noin? Voi vittu, nyt se pamahtaa pitkälle. Se päästää sitä irti. Niin toiselle puolelle purunkum. Hyvä. Siitä on ota oksa. Nyt vielä kunnon. No niin.
Taas karkas. Ihme jätkä. Nyt meillä on paljon kuvaa.